Kiitos, kiitos. Tämä RAI-seminaareissa aika usein puhutaan laatuindikaattoreista tai asiakasrakenteesta, niistä numeroista, joita RAI-välineitä käyttävät yksiköt saavat käyttöönsä palauteraporttien tai muiden näiden vertailutiedon välineiden kautta. Me useimmiten ei keskitytä yhteen asiakasryhmään ja ongelmaryhmään kerrallaan, vaan se kohde on ollut useimmiten se, että minkälaisia meidän toimintayksiköt on tai minkälaisia meidän organisaatiot tai kunnat kokonaisuutena ja mikä palvelurakenne tai asiakasrakenne tai laatutaso kaiken kaikkiaan on. Ja se antaa tärkeää kuvaa sille, että ketä me oikein hoidetaan tai autetaan tai palvellaan. Ja se antaa tärkeää tietoa sille johtajalle niistä asioista, mitä Anna tuossa alkupuheenvuorossaan sanoi, että mikä on meidän rakenne ja saavatko pohjoismaalaiset tai suomalaiset vanhat ihmiset sitä palvelua, joka on sen rakenteen mukaisia, siis tarpeidensa mukaisia. Mutta se tarpeiden mukaisuus on syvemmällä ja sen tietää jokainen hoitotyöntekijä, koska se on kiinni siinä, mitä juuri tämä ihminen tarvitsee. Ja siihen toki RAI-järjestelmän päätöksentukivälineet antaa apua. Siellä on herätteitä, kappeja tai mittareita, jotka sitten auttaa ohjaamaan sitä, että mitäs tämä nyt minun kohtaamani henkilö tarvitsee. Mutta niistä ei hirveän paljon meillä ole seminaareissa päästy puhumaan. Ja nyt tällä kertaa katsotaan yhtä kohdejoukkoa, joka on tärkeä kohdejoukko monesta syystä. Se on kaikki tietää, että hyvin suuri osa meidän ympärivuorokautista hoitoa saavista on tavalla tai toisella muistisairaita ja että lisääntyvä osa meidän kotihoidonkin tarvitsijoista tai omaishoidon tarvitsijoista kärsii muistiongelmista ja useimmiten siis muistisairaudesta siinä takana. Ja kaikki tietää myös sen, että se muistiongelma on sellainen, joka tekee vaikkapa valinnan vapauden käyttämisen vaikeaksi tai omatoimisuuden ja osallisuuden tai toimijuuden vaikeaksi. Ei kykene vaikeammin muistisairas enää tekemään niitä asioita, jotka kuuluu siihen oman elämän hallintaan. Mukaan lukien se, että hänen voi olla vaikea osallistua siihen oman palvelunsa suunnitteluun. Ja niin ollen meillä on erityinen vastuu auttaa oikealla tavalla muistisairaita. Meillä on tietysti vastuu auttaa myös niitä tarvitsijoita, joilla ei ole muistisairautta, mutta se on helpompaa. Siinä, kunhan vaan huolehditaan, että se asiakas ja avun tarvitsija on hyvällä tavalla osallinen siihen prosessiin. Muistisairaiden kanssa se ei ole ihan niin helppoa. Ja sitten siellä tulee vielä se vaikeus, että kun muistisairaus etenee riittävän pitkälle, niin on jopa vaikea tietää, että kuinka hyvin tämä ihminen voi. Eli miten hyvin onnistuttiin siinä. Mukaan lukien se, että onko hän kivulias tai että saako hän sitä, mitä hän haluaa. Hän ei itse ehkä kykene sitä sillä tavalla ilmaisemaan. Silti ne samat kysymykset, mitä se hyvä elämä on, koskee myös muistisairaita. Nyt kun me ollaan puhumassa RAI-tiedon käytöstä, niin me ollaan hieman rajoitettu siinä, että ei me voida puhua ihan kaikesta hyvästä elämästä sen takia, että
RAI-tieto ei sisällä kaikkea tietoa hyvästä elämästä. Siis sisältää jotakin. Ja me tiedetään, että osallisuus ja toimijuus, jotka on sanoja, jotka on tänäänkin tullut esiin ja josta nykyään puhutaan aika paljon, ne hyvin vahvasti kuuluu siihen, mitä sanotaan hyväksi elämäksi. Samoin turvallisuus kuuluu siihen, mitä sanotaan hyväksi elämäksi. Ja nyt kun minä nyt olen lääkäritaustalta ja kun eletään hoitamisen maailmassa, niin kipu tai kivuttomuus ja kehon eheys, terveys on merkityksellistä hyvän elämän kannalta. Ja näistä asioista meillä on RAI-tietoa. Niistä kaikista asiakkaista, jotka on RAI-arvioitu, ja niitähän tosiaan, niin kuin tuossa Ritan dialla oli, niin Pohjois-Pohjanmaallakin on aika paljon. Kun tästä joukosta ruvetaankin sitten kiinnittämään huomiota niihin, joilla on merkittävä muistisairaus, niin me ollaan tehty pieni analyysi. Rauha Heikkilän kanssa tehtiin ja julkaistiin tämmöinen tutkimuksesta tiiviisti raportti viime vuonna siitä, miten kotona asuvan, siis kotihoidon saajan, jolla on sen verran vaikea muistiongelma, että CPS-mittari näyttää lukemaa 3 tai enemmän. Miten hänen elämänsä hyvinvointinsa näyttää vaihtelevan sen mukaan, mitä hän saa apua ja sen mukaan, miten hänen tarpeisiinsa on pyritty vastaamaan. Ja siinä oli vaikeaa yksinkertaistaa sitä ilmiötä ja ne kuviot, jotka me tähän julkaisuun otettiin, niin ne ei ole tämmöiseen puolen tunnin esitykseen hirveän hyviä, joten mä poimin sieltä ne asiat, jotka sieltä tulee esiin. Ja ne asiat liittyy siihen, että kun jakaa nämä muistisairaat kotona asuvat siihen, että onko heillä läheisapua vai ei, saako he paljon vai vähän sitä ammattiapua, sitä lähihoitajan arjessa auttamista, ja onko heillä siihen palvelusuunnitelmansa, joka RAI-arviointiin on kirjattu, onko siinä tukiohjelmia mukana vai ei? Siis onko kuntoutusta, onko päiväpalvelua, onko lyhytaikaishoitoa? Niin miten se näkyy siinä, onko heillä masennusta tai kipua, tämmöistä elämän kurjuutta, onko heillä kaatumisia tai päivystyskäyntejä, siis tämmöistä turvallisuusvajetta, ja onko heillä sellaisia osallisuuden merkkejä, jotka RAI-arvioinnissa näkyy, joka on se, että osallistuiko hän siihen arvioinnin tekemiseen ja oliko hänellä sitä ulkoilumahdollisuutta. Ja nämä tosiaan näytti toimivan sillä lailla, että henkilöt, jotka saavat enemmän apua ja erityisesti mitä enemmän saa noita tukiohjelmia, sitä paremmin nämä vaikeasti muistisairaat, siellä kotona asuvat, ne voivat paremmin kaikissa näissä asioissa. Ja se tarkoittaa sitä, että hyvä hoito kotona myös muistisairaalle on mahdollista, sen on mahdollista vaikuttaa siihen hyvään elämään. Tällä tavalla se haastaa sitten sen hyvän käytännön, että jos teillä on kotihoidossa muistisairas asiakas, jolla on siis se CPS 3-6, niin hänen tilanteensa sovitettuna olisiko mahdollista vielä tehdä jotakin lisää siihen hänen elämänsä aktiivisuuden edistämiseen. Näitä, ja isolta osin se oli tukiohjelmia. Mutta nyt sitten tätä päivää varten mä lähdin katsomaan asiaa niin, että muistetaan, että näistä vaikeasti muistisairaista, justiinsa niistä, joilla CPS on 3 tai enemmän, aika iso osa on
ympärivuorokautisessa hoidossa, ei kotihoidossa. Ja että he eivät ole pelkästään yhdenlaisia, ei heillä ole pelkästään se muistiongelma, se CPS 3-6, vaan heillä saattaa olla tai olla olematta myös muita ongelmia. Ja yksi tärkeimmistä on se, että kuinka paljon heillä on kykyä tehdä arkielämän asioita, eli avun tarvetta siinä arjessa, arkisuoriutumisessa, ja ADL-mittari kertoo siitä. Ja toinen iso tekijä on se, että kuinka paljon heillä on muita sairauksia, jotka tekee heidän elämästään epävakaan, ja CHESS-mittari kertoo siitä. Ja kun yhdistetään kaikki Suomen HC-välineellä ja LTC-välineellä tehdyt arvioinnit pitkäaikaishoidossa, niin näitä yli CPS-3 asiakkaita löytyi reilut 9000 ja niin yhdestä viime syksyn arvioinneista, ja ne niistä kotona asuvia oli tuommoinen vajaa kymmenesosa, tai reilu 10%. Siis tuo joukko, josta ensin puhuin, siis nämä kotona asuvat muistisairaat, joilla tukiohjelmien lisääminen näytti merkitsevän jotain hyvän elämän kannalta, heitä näistä muistisairaista on aika vähän, mutta 10% ei se ole olemattoman vähän. Ja nyt se, mitä Rita sanoi tuossa Popsterissa, että tarkoitus on, että niistä 9%, jotka tällä hetkellä on ympärivuorokautisessa hoidossa, aika pian me katsotaankin maailmaa, jossa puolet niistä onkin kotona asuvia. Niin tämä tulee lisääntymään. Puolella tästä porukasta kotona asuvista muistisairaista on myös heikko arkisuoriutuminen, ja kolmasosalla on vaikeasti epävakaa terveys. Ja tämä ymmärtäminen, tämmöisellä jaottelulla, kun tekee sen kysymyksen, niin no, tuossa on sitten vastaava asia tästä ympärivuorokautisesta hoidosta. Siellä siis on se noin 8000 näitä muistisairaita Suomessa. Ja tällä puolella 90% tästä joukosta oli myös arkisuoriutumiseltaan heikkoja. Siis se arkisuoriutuminen aika lailla rajaa sitä, että onnistutaanko kotona asumisen järjestelyissä vai ei. Epävakaata terveyttä oli jopa vähän harvemmilla kuin siellä kotona asuvista muistisairaista, mutta valtaosa oli siinä mielessä elämänsä loppuvaiheessa, että heillä on sekä arkisuoriutuminen että kognitio, että elämän, toi terveydentila, epävakaus, kaikki oli huonoja. Näitä oli siis toi noin 2000. Ja kun katsoo tätä joukkoa nyt sitten siivu siivulta, niin millä tavalla se hyvän elämän toteutuminen onnistuu tai ei onnistu siinä valossa kuin tällä hetkellä meidän raja-arvioinneissa on. Siinä joukossa, jotka on kotona ja arkisuoriutumista on jäljellä. Kipu- ja painehaavat on harvinaisempia ja ulkoilu on yleisempää kuin arkisuoriutumiseltaan heikoilta, mutta tässä joukossa, jos terveydentila on epävakaa, niin kipu- ja painonlasku nousee sieltä esiin. Siis se terveyden epävakaus on muistisairaalla kotona asuvalla, vaikka arkisuoriutumista olisi jäljellä, niin semmoinen tärkeä hälytysmerkki tällaisten kivun ja painonlaskun sorttisten asioiden osalta. Osallisuus. Se ei itse asiassa vaihdellut sen mukaan, oliko ADL tai CPS iso. Se vaihtelee paikasta toiseen, mutta se ei vaihdellut näiden yksilöpiirteiden mukaan.
Sitten jos katsotaan sitä joukkoa, joka on kotona, mutta joiden arkisuoriutuminen myös oli heikkoa, useilla heistähän on tietysti se omaishoitaja siellä arjessa tukena mukana, mutta ei läheskään kaikilta. Heillä tietenkin, kun äsken puhuttiin niistä, joilla oli arkisuoriutumista jäljellä, nyt näillä, joilla heikko arkisuoriutuminen, esiintyy enemmän kipuja ja painehaavoja ja vähemmän sitä ulkoilua kuin arkisuoriutumilta paremmilla. Mutta myös tässä joukossa sitten se terveyden epävakaus nostaa esiin painonlaskua, kipua, painehaavoja, ulkoilun puutetta, kaikkia ongelmia. Siis jos on samanaikaisesti arkisuoriutumisen, kognition ja terveyden epävakauden ongelmia, niin sitten rupeaa olemaan elämän kurjuusasiat aika voimakkaasti tapetilla. Ja vastaavasti, kun näitä siivuittain katsoo ympärivuorokautisella puolella, siitä joukosta, joka on ympärivuorokautisessa asumisessa, vaikeasti muistisairaata ja arkisuoriutumista on jäljellä, tämä on pieni porukka. Ja heillä ei juurikaan ole terveyden epävakautta, ja heillä on vähemmän kuin se ympärivuorokautisen hoidon arkisuoriutumiselta heikoilta, on vähemmän näitä kipuja, painehaavoja, painonlaskua ja vähemmän puuttuvaa osallisuutta omaan arviointiin. Se on aika iso ongelma edelleen ympärivuorokautisessa hoidossa, että asiakkaat ei ole mukana, mutta tämä on semmoinen hieman etuoikeutettu muistisairaiden ryhmä siellä. Mutta sitten kun katsotaan sitä valtavan suurta vaikeasti muistisairaiden joukkoa, joka asuu ympärivuorokautisissa ja joilla on myös arkisuoriutuminen heikkoa, tässä joukossa kipua on enemmän näitä hyvän elämän puutteita ja sitten terveyden epävakaus erottelee vielä enemmän. Siis se yhdistelmä, että meillä muistisairaan terveydentila heikkenee niin kuin monisairauden mielessä, haurauden mielessä, se nostaa esiin kaikkia näitä hyvän elämän ongelmia. Ja niin sitten tullaan kysymykseen, miten kun tämä tieto on kertynyt, niin auttaako se meitä tekemään ratkaisuja, jotka voisivat turvata muistisairaan hyvää elämää, parantamaan sitä hoitotyötä, kehittämään hoitokäytäntöjä, jotka varmistaa sen, että myös tämän vaikeasti muistisairaan elämä pysyy hyvänä. Yksi on, että onko sen asiakkaan huolet ja odotukset kuultu. Tämä osallisuus omaan arviointiin ja osallisuus siihen, mitä hän oikeasti tarvitsee. Usein varsinkin kotona asuvan kanssa, mutta myös ympärivuorokautiseen muuttavan kanssa, jotta tämä kuultaisiin, meidän on kuultava omaisia. Mutta se, että ne huolet ja odotukset ovat keskellä sitä ajatusmaailmaa, kun mietitään, mitä hän tarvitsee. Sen mukaan mietitään sitä apua. Ja ei vain sitä, että hänen odotukset ja huolet kuullaan, vaan myöskin otetaan hänet mukaan etsimään sitä ratkaisua, siis että ei ole kaikille muistisairaille sama ratkaisu, sama hoito, heidän tarpeensa ja heidän kykynsä tehdä asioita ei ole samanlainen. Kotona asuvan kanssa on se kysymys. Onko tehty riittävästi? Erityisesti niitä kuntoutumista edistäviä ja arkea tukevia, arjen toimintoja, arjessa pärjäämistä tukevaa kulttuuria, jota tässä Popsterissakin oli haettu. Sitten kun ruvetaan näkemään, että arkisuoriutuminen on heikkenevä, niin sitten tietysti tarvitaan tukea ja ihan konkreettista apua siihen arkisuoriutumiseen, joko omaisten ja lähiverkoston voimin,
tai sitten ammattihenkilöiden voimin ja joskus vaihtamalla asumisympäristöä. Ja sitten kipu. Se nousee esiin kaikilla ja se nousee esiin erityisesti silloin, kun tämä terveyden epävakaus kaiken kaikkiaan lisääntyy. Joten sen kanssa pitää osata toimia. Se on haaste siihen osaamisprofiileihin. Ja sitten on tämä, joka oikeastaan näkyy näissä kaikissa, että kun rupeaa ongelmat kasautumaan niin, että terveydentilan näiden arjessa pärjäämisen ongelmia ja kognitio-ongelmien lisäksi tulee terveyden epävakauden ongelmia, silloin pitää ruveta varautumaan siihen, että ennen pitkää käy huonosti. Ja huonosti käyminen voi tarkoittaa sitä, että tulee sairastumisia, jotka vaatii päivystyskäyntiä tai sairaalahoitoja, tai se voi tarkoittaa sitä, että kuolema on lähestymässä. Ja siihen ennakolta varautuminen on osa sitä hyvän hoidon varmistamista, sitä turvallisuuden tunteen aikaansaamista. Ja sitten on vielä tuo, että kun on tavallaan menetetty ne toiveet siitä, että ei todellakaan enää löydy kotona asumisen keinoja, kyllä täytyy muuttaa ympärivuorokautiseen asumiseen, on menetetty arkisuoriutuminen, on menetetty iso osa terveyttä, silti voidaan tehdä paljon asioita, että sitä hyvää elämää tuetaan. Että se, että olemme jossakin pisteessä ja henkilö kuuluu johonkin näistä vaikeankin muistisairauden segmenteistä, ei tarkoita, että meillä sitten on vain olemista, vaan edelleen tekeminen on mahdollista. Tällä tavalla mä lukisin sitä RAI-vertailutietoa, kun kiinnitetään huomio erityisesti muistisairaisiin ja siihen, mitä me tiedetään näiden RAI-arviointien kohteena olevien muistisairauden hyvästä elämästä. Kiitos, Matti. Minkälaisia ajatuksia Matin esitys herättää? Täällä on heti käsi. Joo, kiitos Matti. Kuuntelin oikein tosi tarkalla korvalla siitäkin näkökulmasta, että mä olin eilen mukana meidän SAS-ryhmässä. Eli katsottiin heidän niin kuin lähetteitä, hakemuksia ympärivuorokautisiin palveluihin ja käytiin hyvää yhteistä keskustelua siitä, että jotta ne henkilöt, siinä nyt oli 10 niitä lähetettä ja tai 10 hakemusta ja 3 kohdalla me erityisesti keskusteltiin siitä, että meillä puuttuu vaihtoehtoja. Eli tuo mitä toit esille, eli se ympärivuorokautinen palvelu ei ole se, joka sinänsä vastaisi sen asiakkaan tarpeeseen suoraan, mutta meillä puuttuu niitä vaihtoehtoja. He olivat kotona asuvia henkilöitä siis kaikki, ja osa vielä heistä asuu palvelutaloympäristössä. Ja tuossa sä vähän haastoit äsken Ritaa siitä, että mistä hän olisi onnellinen muutosagenttina, että tapahtuisi, niin mä kysyn sulta, että mikä on se taikasauva? Sä puhuit niistä palveluista, niin kuin kotona asuvan palveluista, niistä tuki erilaista. Mitä sä olisi se, jos sä heilauttaisit taikasauvaa, niin mikä juttu olisi se, millä sä ajattelisit tämänkin perusteella, että ne ihmiset, me voitaisiin tukea vielä sitä ihmisten niin kuin kotona pärjäämistä niin, että se ei olisi se ympärivuorokautinen palvelu. Ja nyt mä vielä kiusaan sen verran, että se ei olisi myöskään tämä meidän niin kuin kotisairaanhoidon ja kotipalvelun sinänsä sisällöllinen kehittäminen ja ehkä määrän arviointi, joka varmaan on yksi, mutta nyt semmoinen kiva, joka me lähdetään sitten heti toteuttamaan ja maailma pelastuu. Kiitos. Oikeasti sillä lailla vaikea kysymys, kun
niitä, jos olisi suoraviivaisia ratkaisuja, niin johan niitä käytettäisi. Toinen osa on, että kun puhutaan oikeasti jo edenneestä muistisairaudesta, niin aika monet asuu sellaisessa ympäristössä ja sellaisessa sosiaalisessa ja fyysisessä ympäristössä ja sellaisessa paikassa, että on hirveän vaikea kenenkään keksiä siinä mitään keinoja. Ja niin ollen se muutto parempaan ympäristöön, jossa voisi olla vielä mahdollisuuksia tehdä jotakin, sen täytyy olla yksi työkalu siinä pakissa. Siis me emme ole luomassa maailmaa, jossa muutto hoivakotiin ympärivuorokautisen palvelutalon olisi kiellettyä, vaan se on ihan oikeasti todellinen vaihtoehto aika monille. Se, mitä mä tässä olen sitten muistuttamassa, että jos siihen päädytään, niin se ei itse asiassa, niin kuin sanoit, se ei itsessään ole ratkaisu, vaan sitten täytyy vielä miettiä, että miten siinä ympäristössä löydetään se ratkaisu, joka tukee tämän ihmisen hyvää elämää ja osallisuutta ja toimijuutta. Mutta silloin, kun jos otetaan nyt sitten tämä pehmennys tästä pois ja sanotaan, että hyvä, koitetaan vielä löytää niille kolmelle tai kuinka monelle, monta siinä nyt sitten olisikaan, mitä muuta voitaisiin tehdä. Niin aika monta sellaista tilannetta tietenkin on maailmassa, jossa se vaikealta näyttävä tilanne näiden toimintakykymittarien valossa vaikealta näyttävä tilanne oikeastaan on huonosti selvitelty. Siis että siellä on diagnostista ongelmaa. Siellä paljastuukin, että no tässä on tällainen tauti, jolle voitaisiin tehdä jotakin. Tai että ei ole muistettu syystä tai toisesta. Yhteistoimintakuviot ei toimi sillä tavalla tai ei ole osaamista siinä miettiä, että olisiko sittenkin jotakin kuntoutuksellista tehtävissä. Se ei toimi kaikille, mutta se voi toimia jollekulle. Mutta se, mitä mä luulen, että, ja tämä nyt on oikeastaan niin, että tämä ikiomat hankkeen hengessä hyvin vahvasti, että jos me kyetään ottamaan sen avuntarvitsijan, sen vanhan ihmisen oman hyvän elämän odotukset ja se huoli, mikä sua oikeasti huolestuttaa? Mitä sä oikeasti haluaisit nyt tehdä? Jos sä voisit elää paremmin tässä kodissa, niin mitä pitäisi olla, että se olisi paremmin? Että sieltä löytyisi muutama tavoite, joka olisi realistista. Niin ei tarvitsisi olla suuria tavoitteita, mutta semmoisia, jotka voisi saavuttaa, kun tehdään jotakin. Jotakin sitten joko on sen kotihoidon sisällöllistä kehittämistä tai sitten jonkin muun mukaan tuomista. Kuntoutus on yksi oikeasti tärkeä asia ja diagnostiikka on toinen tärkeä asia ja lääkehoidon säätäminen on tärkeitä asioita. Ja myös omaisverkoston aktivoiminen ja järjestöjen niin kuin lähipiirin mahdollisuuksien käyttäminen. Nämä on sellaisia, jotka kun ne tulee puheeksi, niin sitten voidaan joillekin löytää siitä ratkaisuja. Tämä on nyt se avain oikeastaan, että ei tarvitse löytää mitään yhtä ratkaisua, joka toimii kaikille tai lähes kaikille. Täytyy löytää keino löytää ratkaisu jollekulle. No niin, siis tavoitteita, jotka voitaisiin saavuttaa ja sitten toimintakäytäntö, jolla seurataan, että onnistuttiinko siinä. Hyvä, kiitos. Ja haluan ehkä lisätä vielä tähän, että koko kakkuahan ei voi niin kuin kerralla, että just tämä, että palastellaan pieniin paloihin. Että se tuntuu aina tuolla käytännössä sellainen, että se on niin hirveän iso kakku, että mistä tästä lähdetään. Mutta kun lähdetään pienistä osasista, niin sitten voidaan hyvin päätyä ihan, ei se työkuorma tule niin suureksi. Nyt meidän on pakko lähteä eteenpäin. Kiitos Matti.